tulee jatkosarja. Ne pelaa tän lohkon nelonen pelaa B-lohkon nelosta vastaan ja tän lohkon vitonen pelaa B-lohkon vitosta ja sit se on niinku siinä. Se on jostain sieltä. Näillä tulee käytännössä yksi peli vielä. Joo, ei nyt ihan väärin muista. Häviää, että on loppuun peli. Kaikki ei niin, että tässä vielä pelaa. Paljon kotia. En vaan siis tietenkin, mutta siis mä